monipuoliset kisatuotteet ja Suomen liput hiihtostadionin ja Oma ST:n fanzonen väliseltä Salppuri Streetiltä. Ladies and gentlemen, get your official event merch and Finnish flags at Salppuri Street, located between the ski stadium and the fan zone. Henkilökohtaista pankkipalvelua laduilla ja kisakatsomossa. Oma lähipankkisi siellä, missä sinäkin. Oma SP. Teamwork is meaningful to me. Se on nimeltä aurinko. Aurinko tietää näin. Having a chance to live, to learn, and having my family is meaningful. Millä hyvä tulevaisuus koostuu tasapainosta vapaa-ajan ja työn välillä sekä mielekkäästä työstä? On se vaan niin ihanan näköistä, kun vihreä liikkuu. Joka kuun 10. päivä Vihreä liikkuu. Juhi Sult yliopistosta, moi.